No niin, tuli tuossa tammikuun alussa tehtyä tilaus, niin sen sai haettua tuosta, vaikka ei Tampereella ollut vielä ympärivuotista noutopistettä, niin pissun jälkeen haettua sitä Ikaalisista, niin lähdetään vähän katsoa, että mitä se sisälsi. Ei siinä paljon ollut, mutta pieni tilaus. Niin tosiaan kolme tuotetta, niin lähdetään avaa. Lähtisikö se siitä sitten jo aukeaa? Sieltä. Siitä. Tietenkin turvallisuusohje. Oho. Kolme tarraa. No niin. No ihan kivoja. Ihan kivoja tästä. Joo. Sellaiset. Sitten tuli taas perinteinen laserpaltti kaupan päälliseksi ja täältä sitten, eli Colorful Crossette jäi 20 maksaan kun oli pistetty alennukseen, oli ihan hienon näköinen, niin otin sen 300 grammaa, ihan hieno pakettikin. Joo, sellainen. Sitten täältä tulee tää Stardusti. Kaikki nyt tietää Stardusti. 20, mutta tää tuli arvonnasta. Byrokratian livestä. Tässäkin on se 300 vähän päälle massaa. Olisiko 25 euroa? Ei se tarkenna. Noniin, 314,4 grammaa. Ja sitten täällä viimeisenä, nimittäin Amiko. Ei halua tarkentaa. No niin. 35 euroa jäi maksaa. Oi, toi lähtöhinta oli 48 euroa, mutta alennuksessa toi. Niin. Se on sen verran hienoa, että oli pakko ottaa. Ja tasan 500 grammaa. Mutta sellaiset. Ei tullut nyt tän isompaa. Pieni tilaus tähän alkuvuoteen.